ilman, että se ratkaisisi edes ympäristöongelmia. Tähän reaktioon on syntynyt populistinen reaktio. Meillä on Suomessa perussuomalaiset, jotka oikeutetusti reagoivat tätä nykyistä politiikkaa vastaan. Ne saavat siitä kannatusta, mikä on hyvä asia. Ihmiset tulee takaisin politiikkaan. Mutta perussuomalaisten ja koko tämän eurooppalaisen populistisen oikeiston, uuden oikeiston ongelma on se, että se talouspolitiikassaan ajaa käytännössä tämän perinteisen oikeiston ohi oikealta. Eli brittien konservatiivit, perussuomalaiset haluavat vähemmän poliittista sääntelyä ja enemmän vapaa kauppaa. Ja tämä on Suomen työttömille ja Suomen duunareille ja Suomen eläkeläisille ja lapsiperheille kaikkein huonoin vaihtoehto. Ja sen takia on tärkeää, että näissä vaaleissa on tämä sosiaalisen oikeudenmukaisuuden vaihtoehto, jota demarit edustaa, jossa tavoitteena on se, että me saadaan reilumpi politiikka. Me saadaan eurokriisi hoidettua kuntoon elvyttävällä politiikalla, joka on myös ympäristöystävällinen. Ja tämä on se linja ja tämä on se taistelu. Ja meillä on hyvät mahdollisuudet nousta näissä vaaleissa SDP Euroopan tasolla suurimmaksi ryhmäksi. Se on meidän tavoite. Ja sen